No niin, hyvää iltapäivää täältä Hongkongin Muivuosta, eli täältä maalaisseudulta. Täällä on touhuttu koko viikonloppu kokkailun parissa. Siellä mä teen vlogia samalla. Ja täältä pöydältä löytyy ainekset tämän videon tekoon. Eli tullaan tekemään aika jäätävä popcorn pizza. Mä itse en ole mikään hirveä popcornin fani, mutta katsotaan kohta miten tää hommas kulaa. Ja ihan heads upina, että tullaan käyttää tällaista Revolven pizzauunia. Ei ole vielä edes markkinoilla, mutta siitä lisää tulevissa videoissa. Siinä on siis tämmönen pyörivä pizzakivi. Ja niin kuin kuvasta näkyy, niin hyvinkin mielenkiintoisesta kapistuksesta on kysymys. Ja mun täytyy myöntää, että mä en ole mikään hirveä popcornin ystävä edes, mutta sit mä ajattelin, että hetkinen, jengi dikkaa kuitenkin aika moni dikkaa popcornista ja mä kelasin, että ehkä pizzassa se voi tuoda jotain lisäarvoa pizzaan tällä pienellä rapeudella ja voinmaulla, mikä tässä popcornissa on, joten testataan. Nythän tässä on semmonen taikina kysymyksessä, että en oo ihan saletti miten tääkään skulaa. Tää on toissapäivänä tehty poolistaikina, joka oli oikeesti todella parhaimmillaan tänä aamuna, mutta kokeillaan onko se enää tälleen ylikohonneena edes käyttökelpoinen. Pistetään se tuohon valumaan ja sillä välin nautitaan vaikka koronan raikastavasta touchista. Täällä on nimittäin joku 34 astetta lämmintä tänään. Kuuma on. No joo, tää saattaa olla mielenkiintoinen käsiteltävä, mutta me nyt ei välitetä tästä muodosta, vaan tehdään pizza. Elikkä tosta vaan taikina muotoon. Hienosti se sieltä muodostuu kuitenkin. Ja käykää tosiaan katsomassa niitä seuraavia pizzavideoita, niin näette vähän laadukkaampaakin pizzan tekoa. Mutta pizza on aina hyvä pizza. Nyt pistetään se tähän lapiolle. Ja ei muuta kuin täytteet perään, eli ihan ensimmäisenä tomaattikastike. Sitten mä heitän sinne mun leftover chorichot. Siihen toki mozzarellaa kunnolla päälle. Ja mä en usko, että on hyvä idea heittää näitä popcorneja vielä päälle, jotenka nyt pizza uuniin ja sitten popcornit vasta myöhemmin. Ja siitä näette, kuinka helposti pyörevällä pizzakivellä tulee pizza valmiiksi. Tää ei paljon efforttia vaadi, se on alle 2 minuuttia ja pizza on valmis. Ja se on siinä. Kyllä tällaisestakin leftover taikinasta jotain saa aikaan, vaikka tää oli ihan täysin ylikohonnut. Mahtava uuni. Mutta nyt mitä mä haluan tehdä, niin pistää popcornia tähän päälle. Ihan kunnolla. Ja sitten tähän mä heitän tällaisen kastikkeen, mihin tulee ricottaa. Otetaan toi lime vielä pois tuolta. Sour creami, dujaa, semmonen ruokalusikka. Ja sitten vielä majoneesia ruokalusikka. Sitten vähän limeä. Tähän päälle ihan vähän suolaa. Ja sitten vaan sekoitus. Ja maistapas tätä. Aivan taivaallista. Sitä ripotellaan meidän popcornipizzan päälle. Ja kattokaa, mitä meiltä löytyy täältä. Okei, niin kuin mä sanoin, niin mä en hirveästi tykkää popcornista, mutta en mä tiedä, tätä kun kattoo, niin voiko siitä kyllä paljon olla tykkäämättä. Mä tuun heittää tähän vielä pikkasen chiliöljyä päälle,
tämmöistä hongkongilaista aivan fantastista chili oilia. Ei voi olla pahaa. No joo, tykkäsin popcornista tai en, niin tää pizza näyttää fantastiselle. Nyt meillä ei ole yksi juttu tehtävänä, ja se on ottaa makupalat tästä pizzasta. Tää taikina ei ollut ehkä ihan mun masterpiece, mutta varmasti ihan hyvää silti. Pohja näyttää erinomaiselle, ei muuta kun käydään kimppuun. Vau. Wow. Tää kastike on hyvää. Tää pizza on erinomaista, mut mä en oo ihan varma, tuoko toi popcorni yhtään mitään tähän. Okei, tää pizza on oikeesti hyvää. Taikina oli hyvä, täytteet hyvät ja toi poppari, no ehkä välillä toi jotain pientä krispiä tohon makuelämyksiin, mutta ilman poppariakin tämä olisi ollut hyvä pizza. Mutta suosittelen tekemään dippejä pizzan teon ohessa, koska sillä saadaan monestikin ihmiset syömään myös nämä ehkä leftoveriksi jääneet reunapalat. Itse sain palautetta siitä viime videossa, missä kävin Hongkongin parhaassa pizzeriassa enkä syönyt reunoja. Ja se ei johdu missään nimessä siitä, etteikö ne olisi huonoja, mutta monesti mä keskityn niihin itse täytteisiin ensin ja sitten, jos vielä jaksan, niin syön reunat. Mutta jos sulla on joku pikku dippi tässä vieressä, niin kynnys reunojen jättämiseen kasvaa, mutta tästä puhutaan vielä seuraavissa videoissa. Ties, tää oli tämmönen pika sneak peek tulevaan, elikkä täältä vielä lisää videoita paljon tulossa. Pizza-video puskee ja V-logikin on editoinnissa. Pistä kanava tilaukseen, jos haluat nähdä tulevia videoita. Tykitä sitä likea, jos dikkasit tästä videosta. Ei muuta kuin seuraaviin jaksoihin, seuraaviin seikkailuihin. Adios! Wow. Popcorni pizzassa. En tiedä mitä sanoo. Oletteko koittanut? Ei se niinku täällä haittaa, mutta onko sitä mitään hirveätä hyötyä, niin en mä kyllä siitäkään ihan varma. Ehkä semmoista pientä crunchia antaa jossain kohtaa. Sanotaan, että 4-5 kokemus ja ilman tätä popcornia tää pizza olisi ollut varmaan jopa parempi. Adios.